Rauhan tervehdys, ystävät, tutut ja tuntemattomat veljet ja sisaret. Tällä kertaa mä haluan puhua tämmöstä aiheesta kuin organisoitu eksytys tai eksytyksen organisaatio, ihan mitenkäpä hyvänsä. Ja haluan siinä vähän niin kuin nähdä siitä näkökulmasta, kun Paavali sanoi, että paholaisen juonet, perkele kavalat juonet, niin ne eivät ole meille tuntemattomia. Että me ymmärtäisimme ne tässä ajassa menevät virtaukset, millä tavalla niin Jumalan seurakunta toimii, kun sitten sieluvihollisen organisaatio toimii. Nimittäin kun me ollaan sodan käynnissä ja taistelussa, niin siinä on semmoinen sääntö taistelussa, että jos ymmärtää omat voimat, oman puolustuksen ja oman armeijan koon ja voiman, niin on 50% mahdollisuus voittaa. Jos ymmärtää, mikä on vihollisen voima ja organisaatio ja sotajoukkojen vahvuus, niin silloin on 50% mahdollisuus voittaa. Mutta jos nämä kummatkin arvio on oikein, niin silloin on 100% mahdollisuus voittaa sitten tai pärjätä siinä. Joskus se on myös vetäytyminen, jos se tilanne on niin heikko, että oma on niin pieni verrattuna siihen toiseen. Mutta se, että taistelussa, niin kun meillä on hengellinen sodankäynti menossa, niin meillä tulee tietää myös sen vihollisen kavalat juonet. Ja Paavali sanoo siitä todella toisessa korintolaiskirjeen toisessa luvussa. Tällä lailla luetaanpa se tuolta. Se jae, ja siellä sanotaan tällä lailla, toinen korintolaiskirje ja toinen luku ja jae 11, ettei saatana pääsisi meistä voitolle, sillä hänen juonensa eivät ole meille tuntemattomat. Eli me voidaan ymmärtää vähän jotakin siitä, millä tavalla se eksytys toimii ja millä tavalla yritetään saada meidät koukkuun ja minkälainen on se organisaatio, mikä toimii siinä taustalla ja takana. Ja mehän tiedetään, että seurakunta toimii sillä tavalla, että Kristus on se seurakunnan pää, sitten siinä on vanahimmisto, sitten on seurakuntapalvelijat ja sitten on ne muut pyhät siinä, ja se toimii ikään kuin alhaalta ylöspäin niin, että se alimmainen on se ensisijainen palveltavan kohde. Ja sitten mitä ylemmäksi mennään, on se kaikista suurin antaja, joka itse ottaa sitten varsinaisesti mitään vastaan. Et jos me menemme sinne ylös Kristukseen, Isään Jumalaan, niin Jumala vaan antaa tulla sitä hyvää alaspäin. Ja hänellä ei ole enää mitään, mitä hän voisi ihmiseltä saada. Me emme anna mitään uhreja enää uudessa liitossa Jumalalle. Muuta kuin kiitosuhria toki annamme Jumalalle ja kiitämme Jumalaa siitä, mutta meillä ei ole mitään konkreettista eläinuhreja tai muuta annettavaa niin, että me tasapainotettaisiin Jumalan kanssa. Mutta sitten kun tutkitaan tämmöistä eksytyksen organisaatiota, niin se toimii täysin päinvastoin. Ja mä tässä tuunkin osoittamaan myös tuolta kirjoituksesta ja Raamatusta joitakin jakeita tähän liittyen. Niin sitä kuvaa mehiläisparvi ja mehiläispesä, jossa on se kuningatar siellä ylhäällä, jota muut palavoja hoitaa ja ruokkia tekee kaikki, se kuningatar on vaan siellä paikallaan ja muni vaan siellä lisää, se ei tee mitään muuta. Sitten siinä ympärillä on kuhunureita, tai nämä kuhunurit lukee muuallakin pesissä ja jakaa sitä sanomaa. Ja sitten on niitä työläisiä, se suuri osa, jotka pitävät pystyssä sitä pesää sitten. Ja jos tutkitaan, miten eksytys toimii, niin siinä on hyvin lähelle samoja piirteitä sitten. Ja ensimmäinen tuommoinen paikka tähän mehiläisiin liittyen, niin mä luen tuomarien kirjasta ja sieltä luvusta 14. Ja täältäkin on jännä, että me voidaan myös tuomarien kirjasta nähdä hyvin vähän profeetallisia näkökulmia. Mutta siellä kerrotaan Simsonista ja siellä jae 5. Siellä 14. luku aloittaa tällä, että niin Simson meni isänsä ja äitinsä kanssa alas Timnaan, mutta kun he saapuivat Timnan viinitarhoille, niin katso, nuori leijona tuli kiljuen häntä vastaan. Silloin Herran henki tuli häneen niin, että hän repäisi sen, niin kuin olisi reväissyt bohlan sulin käsi.
Eikä hän ilmoittanut isälleen eikä äidilleen, mitä oli tehnyt. Sitten hän meni sinne ja puhutteli naista, ja tämä oli mieluinen Simpsonin silmissä. Ja kun hän jonkun ajan kuluttua palasi sinne ottaakseen, hän poikkesi hän katsomaan leijonan raatoa. Ja katso, leijonan ruumiissa oli mehiläisparvi ja hunaja. Tämä on mielenkiintoinen tämä leijona tässä, joka siis tuolla viinitarhassa oli häiritsemässä tämä leijona. Ja siitä mainitaan tällä lailla, että katso, nuori leijona tuli kiljuen häntä vastaan. Ja vanhasta testamentissa on olemassa semmoinen käännös, joka on käännetty 250 vuotta ennen Kristusta. Se on käännetty kreikaksi Aleksandriassa, Egyptissä, ja sitä kutsutaan nimellä Septuagint. No se on hieno nimi, mutta se tarkoittaa vain yksinkertaisesti 70. 70 ja se tulee siitä, että siinä oli 70 kääntäjää, jotka kääntivät tämän vanhan testamentin kreikaksi. Ja tämä on sillä lailla merkittävä käännös, että se oli apostolien ja alakukirkon käyttämä. Tämä vanha testamentin käännös. He eivät juurikaan käyttäneet hebrealaista vanhaa testamenttia, vaan he käyttivät tätä kreikkalaista septuagintaa. Ja se näkyy esimerkiksi siinä, että kaikki meidän Uuden testamentin lainaukset on tuosta septuagintakäännöksestä. Ja se on mielenkiintoinen, jos katsotaan tuota septuagintan, eli kreikkalaista sanaa, mikä tuossa tuomarien kirjassa oli, tuossa jakeessa, kun siinä sanottiin, tuosta annettiin kuvaus tuosta nuori leijona, joka tuli kiljuen häntä vastaan tuolla Timnan viinitarhoilla. Niin se on semmoinen kreikankielinen sana, siis tuossa kreikankielisessä vanhassa testamenttikäännöksessä, niin semmoinen sana kuin leon orumai. Leon on leijona ja orumai on sitten se kiljuva. Kiljuvaa tarkoittava sana siinä. Ja tämä on mielenkiintoinen, koska tämä sama sanayhdistelmä löytyy yhden kerran myös Uudessa testamentissa. Ja Uudessa testamentissa se löytyy ensimmäisen Pietarin kirjeen 5. luvusta ja jakeesta 8. Tuo sama leijonaa ja kiljumista kuvaava sana. Se on, siellä sanotaan tällä, että olkaa raittiit, valvokaa, teidän vastustajanne perkele, käy ympäri niin kuin kiljuva jalopeura etsien, kenen hän saisi niellä. Ja tuo jalopeura-sana on vanhaa suomea, se tarkoittaa vain leijonaa tai nuorta leijonaa. Eli siinä tarkoitettiin tuossa tuomarien kirjan kohdassa, kun Simpsonin kohtasi siellä viinitarhoilla sitten tämä kiljuvan leijonan siellä, ja jonka hän kukisti ja jonka raadolle sitten mehiläiset kerääntyivät. Niin se kuvaa tämä raato, ja siis tämä leijona, jonka Simpsoni kukisti siinä, niin se kuvaa saatanaa siinä. Ja näin voidaan nähdä myös, että Simpsoni kuvaa jollakin tavalla myös esikuvalleen Kristukselle tässä, koska Kristus myös kukisti sen leijona ristillä siellä 2000 vuotta sitten. Kiitos Herra. Mutta tässä on mielenkiintoista tuo, että mehiläiset menevät sinne saatanan raadolle, näin niin kuin siis he englisesti kuvattuna, menevät sinne saatanan raadolle, sille kiljuvan jalopeuran raadolle, ja sieltä alkavat imemään hunajaa. Ja tästä me päästään siihen, kun ruvetaan tutkimaan näitä asioita sitten, että miten mehiläiset kuvaa niin erittäin hyvin tätä eksytyksen organisaatiota, ja tämä on sen takia tärkeää ymmärtää, tämä vertaus kuvaa myös, että se jää paremmin mieleen sitä kautta, että ymmärtää millä tavalla vihollinen toimii ja mikä siellä on takana, että kun sinä näet jonkun, joka tulee sieltä sinun tyköön ja jotakin vääntää tai yrittää houkutella mukaan, niin hän ei ole yleensäkään se kuningatar siellä takana sitten, vaan siellä hän tietyssä kuuluu näihin tiettyyn osaan sitten, koska nämä työläisetkin jakaantuu sitten kolmeen osaan. Mutta niistä pikkusen tuossa myöhemmin. Ja Simpsonin kohdalla tämä oli turmiollista. Sillä tavalla tämä, kun hän palasi sitten sinne hakemaan sitä hunajaa, eikä kertonut isälle ja äidille siitä sitten. Ja hän innostui ja löysi sen naisen kanssa siinä samalla hetkellä. Niin Simpsoni hän sitten loppuviimein tuli nämä naisen eksyttämäksi, ja Simpsonille kävi niin, että hän sokaistui, menetti voimansa ja jäi kiertämään ympyrään. Ja näin käy ihmiselle, joka on eksytyksessä. Hän on todellisesti sokea. Hän on menettänyt se oikean ristievankeliumin armon tuovan voiman,
ja hän kiertää ympyrää elämässä. Hänellä ei kehity se hengellinen elämä eikä asia eikä tekeminen, vaan se kiertää siinä yhdessä ympyrässä siellä. Niin kuin sokea Simpsoni laitettiin pyörittämään sitä myllynkiveä sinne filistealaisten leiriin. Ja sieltä avain sille Simpsonille oli sitten kuoleminen itselleen, kun hän työnsi ne pilarit alas siellä ja kuoli itselleen. Eli siinä on semmoinen avain sitten, kun on eksytyksessä, että sieltä pääsee pois sillä, että kuolee itselle ja niille omille haluille. Mutta tämä kuningatar todella, ja tuossa niin kuin äsken mainin, tuo kreikkalainen vanhan testamentin käännös, niin siinä on semmoisia pieniä eroja, että siellä on joitakin semmoisia jakeita tai jakeiden puolikkaita, joita ei ole sitten hebreankielisessä raamatussa ja alkutekstissä. Ja se on mielenkiintoinen, että tästä mehiläisestä löytyy. Näissä ei ole isoja eroja sillä lailla, että meidän ei tarvitse huolestua siellä, mutta semmoisia pieniä aivan yksityiskohtia löytyy. Ja sieltä löytyy sananlaskujen kirjasta 6. luku ja 8. jae. Niin meidän vanha testamentti, joka on hebreasta käännetty Suomeen sitten, niin siellä ei ole tätä loppuosaa jakeessa. Ja se jakeen loppuosa kuuluu tällä lailla. Ja tästä me päästään sitten siihen kuningattareen, joka kuvaa sitten sitä väärää voideltua, väärää Kristusta siellä organisaatio ylhäällä, jota kaikki palavoo sitten ja seuraa ja suojelee. Niin tämä itse kääntämänä englanninkielisestä käännöksestä tuosta Septuagintasta, niin kuuluu tällä lailla. Tai mene mehiläisen luo ja opi, kuinka ahkera nainen hän on. Ja kuinka ihaltava hän on työssään, jonka työstä kuninkaat ja rahvas saavat lääkettä. Ja hän on kaikkien haluama ja kunnioittama. Vaikkakin heikko ruumiltaan, hän etenee kunnioittamalla viisautta. Ja tuo on mielenkiintoinen tuosta lähtökohta siihen. Ja näistä kerrotaan, näistä mehiläisistä, tämmöinen asia, että heti syntymänsä jälkeen, riippuen sitten säästä, niin noin 5-15 päivän ikäisenä tämä kuningatar, jota kutsutaan neitsyt kuningattareksi sitten, niin lähtee tekemään parittelulentoja ja hän ehtii sitten kuhunureita siellä. Me tullaan noihin kuhunureihin, mitä ne kuvaavat sitten myöhemmin tuossa, mutta hän lähtee sitten etsimään niitä kuhunureita ja se lentää toiseen yhdyskuntaan kuhunurien kokoontumispaikalle sitten. Se on noin kilometrin päässä siellä pesästä ja parittelee ilmassa niiden kanssa. Ja tämä kuvaa siihen, että se nuori uskova tai nuori palvelija lähtee sieltä omasta pesästään ja hän lähtee etsimään jotakin sitten sieltä sitä kuhunuria näin sanotusti. Ja me tullaan tuohon kuhunureihin kohta tarkemmin, jota kuhunurit kuvaavat vääriä profeettoja. Ja voidaan Suomenkin kohdalla nähdä sitten, että monet on lähtenyt sitten todella omasta pesästä ja ihan Amerikkaan asti sitten etsimään sitä kuhunuria, joka sitten hedelmöittäisi hänet tai toisi hänelle sitten sen voiton. Esimerkiksi yksi tämmöinen tulee mieleen tässä, joka sitten lähti hakemaan voitelua ja sai voitelua ja palvelikin aikansa sitten Suomen seurakunnissa. Oli tämmöinen kuin Pirkko Jalovaara, joka lähti hakemaan viinitarhaliikkeen perustajalta John Wimperiltä voitelua sitten. Eli lähti etsimään sitä kuhunuria sieltä ja löysi sitten se voitelun, se Jalovaara sieltä. Ja sitten tämä viinitarhan liike, hän myöhemmin sitten synnytti tämän torontolaisen liikkeen, eli tämä nauruherätyksen ja nämä kaikki muut eksyttävät ilmiöt tulivat sieltä sitten. Siellä on hyvin epätervettä liikettä siellä ollut, ja siellä oli myös tämmöiset niin sanottu Kansas City-profeetat toimivat, eli semmoiset kuhnurit siellä liikkeen sisällä. Mutta minä en mene vielä itseni edelle tässä, vai keskitytään vielä tähän niin sanottuun voideltuun, eli kuningattareen sitten. Ja todella, niin aina jokaisessa pesässä on se yksi kuningatar. On oltava kuningatar, yksikään pesä ei menesty siellä. Hyvin, hyvin, hyvin harvoin on useampaa kuin yksi kuningatar. Jos katsotaan näitä eksytyslahkoja sitten, niin siellä on yleensä se yksi kulttijohtaja, jota suojellaan ja sieltä saadaan sitten se
kaikki hedelmä tai tämmöinen odotetaan sitä yhdeltä johtajalta, jota suojellaan sitten valtavasti. Ja jos tämä kuningattaren pää sattuu kaatumaan, niin kaatuu sitten koko lahko. Että niin kuin esimerkiksi katsottiin Nokia-missiota, miten kävi, niin tippui se yksi kaveri sieltä, niin tippui se koko toiminta alas käytännössä. Ja tuli ihmisille hirveitä pettymyksiä. Ja tässä on mielenkiintoinen sitten, että jos vanha emo on elossa uuden synnyttyä, eli kuningattari, parittelunsa jälkeen uusi kuningatar tai työmehiläiset surmaavat vanhan. Elikkä siinä jos löydetään uusi voideltu tilalle, uusi Kristus löydetään tilalle, niin se vanha hyljätään. Monesti näillä on hyvin surkea loppu sitten tämmöisillä järjestöillä ja niillä vanhoilla kuningattarilla, vanhoilla voidella, vanhoilla kulttijohtajilla, vanhoilla apostoleilla. Näitä voitaisiin kutsuakin hyvin apostoleiksi näitä kuningattaria sitten, että ne on siellä se pää sitten, joka pyörittää sitä lahkua. Ja sitten jatketaan tästä, mä oon suoraan otettu näistä mehiläisistä nämä tiedot, että minä en ole itse näitä keksinyt. Tietosanakirjoista ja tuommoisista. Jos useita kuningattaria kuoriutuu yhtä aikaa, ne tappelevat, kunnes jäljellä on yksi. Pistintä kuningatar käyttää vain toisia kuningattareita vastaan. Ja se on jännä, jos seuraat menestysteologeja. Niin ei ne rupia sitten semmoiseen oikein tosi kahakkaan sitten, kun sitten vasta jos niitä toinen tulee uhka kuvaaksi siinä. Esimerkiksi Amerikassa oli tämmöinen julistaja, yhä edelleen toimiiko Benny Hinn. Ja Benny Hinnin seurakuntaan tuli sitten sisälle tämmöinen mies kuin Rodney Howard Brown, joka sitten synnytti tämän nauruherätyksen. Ja kävi sillä lailla siellä Benny Hinnin seurakunnassa, että Benny Hinn ihan tottunut, että kun hän siellä takkia heiluttelee ja kättä heiluttelee, niin siellä lakuaa ihmisiä ja tapahtuu näitä sukkestioja, vieraan henkeä, ilmiöitä. Niin sitten kun tuli tämä Rodney Howard Brown tänne ja hän ruvesi siellä manaamaan ja laittoi käsiä pään päälle ja ihmiset alkoi nauraa ja sätkii siellä, niin alkoi hirviä riita ja kateus sitten siellä sisällä. Ja mä oon myös kuullut, että Suomessa on käynyt tällä lailla ihan samanlailla. Esimerkiksi tämmönen näitä River-seurakuntia, ollut useampi, niitä on ollut täällä Seinäjoella, mutta nyt on tuolla myös Helsingissä sitten. Ja siellä on myös sisällä käynyt sitten muita Rodney Howard Brownin kouluun käyneitä, muita kuin sitten tämä Tomi Lehto, joka pyörittää tätä River-seurakuntaa. Siellä on muitakin käynyt näitä, jotka on sitten hakenut voitelua ja ruvennut tämmöisiksi kristuksiksi, kuningattariksi, niin siellä on alkanut hirveitä taisteluja ja kilpailuja sitten. Että nämä ei ole suinkaan nämä kuningattaret, niin ne käyttää kyllä pistintä sitten, mutta vain toisiansa vastaan. Ne ei yleensä sitten vaivaudu, jos alhaalta päin tulee joku ja nuhtelee, niin he eivät sitten se ota vastaan eikä kuuntele. Että esimerkiksi on kuullut, että näitä Amerikassa näitä menestysteologeja, niin käytännössä seurakuntalaiset näissä tuhansien ihmisten seurakunnissa, niin eivät pysty millään tavalla ottaa siihen pastoriin yhteyttä siellä, joka pyörittää sitten sitä toimintaa, vaan se kuningatar on suojeltu ja sillä on se lähipiiri siinä sitten. Mutta siihen tullaan kohta sitten, mitkä ne on, jotka suojelee noita. Ja sitä kuningatarta ympäröi sitten naarastyöläisten piiri, joka ruokkia puhdistaa sitä alituiseen. Ja näin me jos katsotaan näitä oikein menestysteologeja, niin siellä on omat kengän kiillottajat suunnilleen ja omat raamatun kantajat melkein siellä mukana. Ja siellä on niitä palavelijoita ja uhkaillaankin sillä lailla, että jos sinä et palavele, niin sinä et ole kunnon kristitty sitten siinä. Ja he ovat itse palavelun kohteena nämä kuningattaret ja he eivät tee mitään. Niin kuin siellä on mehiläispesässä, niin kuningattar ei tee mitään sitten käytännössä. Se ei hanki ruokkaa, se ei hoida niinku taistelutilanteita siellä eikä muuta, vaan se vaan löhöää ja sitten tuottaa sitä hedelmää ja nauttii sitten, kun muut tuo ruoan sille. Ja väärän voidellu, eli tämmöisen kuningattaren kultin johtajan tärkein asia onkin, ja minkä hän ensimmäisenä tekee, niin on se, että hän turvaa se oman toimeentulonsa, turvaa sen rahavirran ja ensimmäisenä tulee opetus siellä kymmenyksistä ja antamisesta ja jopa uhkaillaan kirouksilla, jos sinä et anna tarpeeksi, niin Jumala kiroaa nyt sinua. Ja tällainen manipuloidaan ja kontrolloidaan, koska se rahavirta on se kaikista tärkeillä kuningattarella, että se pysyy hengissä siellä ylhäällä. Raamattu kuitenkin kertoo tämmöisistä niin sanotusta apostoleista toisessa korintolaiskirjeessä. Tällä tavalla, jos luetaan sieltä luvusta 11 ja täältä sitten jakeet 13-15.
Täältä olisi voinut pitkäkin pätkä lukia, mutta mä otan tästä vain nämä muutaman jakke. Sillä semmoiset ovat valheapostoleja, petollisia työntekijöitä, jotka tekeytyvät Kristuksen apostoleiksi. Ilmestyskirja kertoo näistä myös, että he kutsuvat itseänsä apostoleiksi. He mielellään käyttävät apostolin nimitystä. Eikä ihme, sillä itse saatana tekeytyy valkeuden enkeliksi. Ei ole siis paljon, jos hänen palvelijansa tekeytyvät vanhurskauden palvelijoiksi, mutta heidän loppunsa oleva heidän tekojensa mukainen. Aamen. Ja nyt päästään sitten tästä näihin kuhunureihin. Ja tästä näistä mehiläisistä niin tämmöinen mielenkiintoinen paikka viiennessä Mooseksen kirjassa. Ja sieltä jos katsotaan ensimmäistä luvusta heti ja jakeet 43 ja 44. Ja minä puhuin teille, mutta te ette kuulleet, vaan niskoittelitte Herran käskyä vastaan ja lähditte ylimielisesti vuoristoon. Ja amorilaiset, jotka asuvat siinä vuoristossa, lähtivät teitä vastaan, ajoivat teitä takaa, niin kuin mehiläiset tekevät, ja hajottivat teidät Seirissä aina Hormaan asti. Niin tällä lailla käykö lähtee, niin kuin mehiläiset tulee nämä väärät profeetat sitten niin hajottamaan. Ja ne on erityisesti nämä väärät profeetat, niin ne kuvaa kuhunureita. Ja näistä on mielenkiintoinen sitten, kun tutkitaan mehiläisyhteiskuntaa siinä ja millä tavalla kuhunurit siellä toimivat. Niin ne ovat niitä varsinaisia koiraita sitten. Ja hyvin monesti nämä väärät profeetat, kun tutkitaan näitä liikkeitä, niin ne on aika usein sitten ollut miehiä myös siellä. Toki on naisiakin seassa. No, ei mennä tuohon sukupuoleen liian paljon tuossa. Mutta kuhunurit, niin niillä ei ole itsellä pistintä. Ne ei oikein itse lähde edes taistelemaan nämä väärät profeetat sitten. He eivät kato pysty ottaa sitä arvostelua vastaan, koska Jumalan profeetta on semmoinen, että hän mielellään ottaa arvostelua vastaan ja korjaa sitten, jos meni vinoon tämä asia. Koska meidän profeetoimisen ne on vajavaista, niin tehdään korjausta sitten. Kukaan ei 100% onnistu 100% ajasta. Koska aina tulee astianmakua sekaisin. Ja sitten nämä kuhunurit, niin nämä syntyvät hedelmöittymättömistä munista. Eli nämä on semmoisia, nämä väärät profeetat, semmoisia, että näistä ei ole sitten siihen kuningattaren hommaa sitten sillä lailla. Ja näistä ei ole johtamaan, mutta he tulevat sinne sisään sekoitteen jakamaan sitä sanomaa. Ihan niin kuin kuhunurit tulevat sitten ja synnyttävät ja jakavat sanomaa, että jos joku tarttus ja nostaisi kiinni sitten. Ja niiden ainoa tarkoitus kuhunurillani on kilpailla sitä parittelumahdollisuudesta kuningattaren kanssa. Eli heidän tarkoituksensa on synnyttää näitä kristuksia, jotka lähtisivät sitten tekemään sitä työtä, mihin heistä itsestään ei ole. Ja nämä ei myöskään osallistu sitten töihin eikä muuhun tekemiseen siinä mehiläisyhteiskunnassa millään tavalla, vaan nämä on jälleen niiden työläisten ruokittava nämä väärät profeetat. Ja väärillä profeetoilla, aivan niin kuin väärillä kristuksillakin, väärillä voidelluilla, näillä kuningattarilla, niillä on ihan samanlainen ominaisuus, että ne ensimmäisenä rupeavat niitä rahaa sitten saamaan siinä, että heillä se oma systeemi pysyisi pystyssä. Paavali taas sanoi, että me pitäisi omin käsin työtä tehdä. Joka tapauksessa niin tämmöisistä kuunureista, kun tutkitaan sitten, niin he eivät sitten monestikaan itse myös tuota sitä sanaa, vaan he kopioivat toinen toisiltansa nämä väärät profeetat niitä sanoja. Niin kuin Jeremian kirja 23 ja 30 sanoo, että nämä väärät profeetat, ne ottaa toinen toisiltansa sanoja ja keksivät ja semmoista oman sydämensä halusta sitten profeetoivat miellyttäviä asioita ja kontrolloidakseen ja manipuloidakseen ihmisiä toteuttamaan sitä oikeaa tahtoa. Nämä on hyvin vaarallisia nämä kuunurit siinä mielessä verrattuna näihin väärin kristuksiin sitten, että niin kuin se kuningatar on siellä pesässä, siellä on se oma yhteisö ja toiminta, niin nämä väärät profeetat on semmoisia, että ne kiertää sitten. Suomessakin on tämmöisiä, jotka kiertää. Ja hyvin monesti tämmöisiä povausjonoja järjestää nämä niin sanotut julistajat. Niin nämä kiertää sitten ja nämä ehtii ja semmoisia, jotka saisi sitten hedelmöittää.
ja että heistä tulisi tämmöisiä vääriä profeettoja. Ja ne etsi tosiaan niitä neitsykuningattaria, eli semmoisia potentiaalisia ihmisiä, joita Jumala voisi käyttää, niin he mielellään itse sitten ne hedelmöittävät sillä tavalla. Ja nämä myös, niin kuin Raamattu sanoo tuolla, luetaanpa tuolta Matteus 24 luvussa, joka puhuu lopuajasta. Ja jos me uskomme, että me elämme lopuaikoja, niin meidän pitäisi silloin myös tämmöiset Jeesuksen sanat tätä Matteus 24 luvusta, niin ottaa jollakin tavalla vakavasti sitten. Koska täällä kerrotaan vähän tämä tapa, millä tavalla nämä toimii, nämä Kristukset ja erityisesti väärät profeetat, kun siellä sanotaan tällä, että sillä vääriä Kristuksia ja vääriä profeetteja nousee ja tekevät suuria tunnustekoja ja ihmeitä niin, että eksyttävät, jos mahdollista, valitutkin. Eli nämä väärät profeetat tekee niitä suuria ihmeitä ja profeetioita ja muuta. Ne yrittää etsiä niitä valittuja ja niitä sitten, jotka olisi potentiaalisia, joilla on Jumalan kutsu elämässä, niin he yrittävät niitä vetää sitten syrjään, että eivät tekisi sitä, mihin Jumala ovat heidät kutsunut tekemään. Ja se on niin kuin oikean profeetan tehtävä, hän olisi semmoinen, että hän rohkaisisi ihmistä siihen omaan kutsumukseensa. Niin väärä profeetta tietenkin korvaa sen ja vie sitten siihen väärään kutsumukseen. Koska jos katsotaan niin kuin Elian palvelustehtävä, niin hän voiteli kuninkaita siellä sitten, Jehun ja Hasaelin ja sitten Elisan myös jatkajaksi siihen. Eli se on semmoinen profeetan niin kuin ikään kuin tehtävänä siinä, ja väärä profeetta sitten toimii tietenkin sillä, että hän sekoittaa sitä ja pistää oikeita ihmisiä väärin paikkoihin. Ja se on vähän niin kuin jos ajattelee talua, kun rakennetaan, että jos käy sillä lailla, että muurari pakotetaan sähkömiehen hommia, sähkömies pakotetaan muurarin hommia, niin tulos on hirveän huono, mutta sen lisäksi tulee vielä riitoja, kun se muurari, joka siellä niitä sähköjohtoja laittelee, niin näkee sitten, miten huonosti se sähkömies muuraa sitä uunia. Niin se sitten riitaantuu ja sanoo, että miten tuokaan ei osaa tuota hommaansa. Ja taas samalla lailla se muurari, joka laittelee niitä kiveä ja muurailee siellä, vaikka hän on sähkömies oikeasti sitten kutsumukseltaan, niin hän kun kahtelee sitten, miten ne sähköjohot on muurari laittanut sinne, niin kahtelee, että eipä tälläkään osata tehdä mitään oikein kunnolla. Ja tällä lailla se menee monesti seurakunnissa, kun tulee vääriä profeettoja ja ne antaa kutsumuksia, tehtäviä, menee väärille paikoille tekemään vääriä asioita, niin tulokset on katastrofaaliset, siellä on hajaannusta ja riitoja sitten keskuudessa. Ja heillä oli todella riippuvuus siitä, ja se kaikista traaginen asia on näillä kuhnureilla semmoinen, että jos sattuu ole, että ne työläiset ajavat ne pois sitten kuhnurin pesästä, niin ne kuolevat nälään. Eli väärät profeetat eivät itsessään saa mitään aikaiseksi, vaan jos heidät ajetaan ulos, niin heidän toimintansa loppuu. Tämmöisiäkin, kiitos Herralle, on tapahtunut sitten, että on loppunut sitten se toiminta tämmöisillä väärillä profeetoilla, kun he ovat paljastuneet joku törkeä synti tai muu asia, petos siellä, niin on ovet sulkeutuneet ja sitten ne kuolee siinä. Heissä itse ei ole juurta tehdä sitä omaa työtä tai omaa seurakuntaa tai omaa palvelusta. Työtä sitten, vaan he elävät siinä, että he pääsevät muilta sitten nyhtämään se, mitä he etsivät. Ja erittäin hyvä esimerkki on tämä viinitarhan liikkeen, John Wimberin viinitarhan liikkeen sisällä toimivat kansas, sityprofeetat, joissa oli erilaisia profeettoja sitten. No siihen on ehkä rinnastettu semmoisiakin henkilöitä, jotka ei siihen ihan kuulukaan. Mutta kuitenkin niin siellä oli tämä siive alla toimi sitten tämmöisiä vääriä profeettoja. Erityisesti tämmöinen kuin Paul Keini oli siellä ja muutamia muita, niin nämä profeetoivat semmoisia vääriä profeetoita, jotka kannattivat sitä liikettä, missä he olivat mukana sitten. Eli ne mielellään sitten hakeutuu tuolla lailla, jos he löytävät semmoisen mukavan ja hyvän paikan, missä he saavat sitä eksytystä levittää. Mutta hyvin usein ne on semmoinen kuhnurimaisia, että ne tunkeutuvat eri paikkoihin sitten levittää sitä omaa sanomaansa. Ja Matteus 7 sanoo näistä vääristä profeetoista tällä, että kavahtakaa vääriä profeettoja, siis noita kuhnureita, jotka levittää sanomaan, jotka tulevat teidän luoksenne, siis he tulevat teidän luoksenne, ne tulee jotakin kautta, ne tulee, sun tarvi lähteä ehtimään väärää profeettia, näitä kuhnureita lentää, niitä tulee sitten. Nämä väärät Kristukset ja semmoinen voidellut, niin niiden tykö pitää mennä sitten, että kuuluu, että tuolla on Kristus, tuolla on voideltu, menkää sinne, siellä on hieno kokous, niin sitten on
tämmöisiä. Mutta sitten nämä väärät profeetat on näitä kierteleviä ja tuovat sitä sanaa. Eli ne tulevat teidän luoksenne ja lammasten vaatteissa, mutta sisältä he ovat raatelevaisia susia. Aluksi näyttää kivalta ja mukavalta ja he ovat semmoisia pörrösen peemeitä. Että kivaa jutella ja tämähän on mukavaa, mitä tämä puhuu. Mutta sitten se hedelmä on todella turmiollista, niin kuin tuo luku sitten kertoo tuossa. Mutta kuunureista me siirrytään sitten työläisiin, eli vääriin palvelijoihin, ja näitä löytyy sitten kolmia erilaista. Mutta luetaanpa tuolta psalmista 118, siellä sanotaan mielenkiintoisesti mehiläisistä, ja nämä kuvaavat erittäin hyvin näitä työläismehiläisiä sitten. Nämä on niitä, joita te näette keskustelupalstoilla, tai osa näistä, niin on juuri näitä sitten, näitä työläisiä. Ja täällä sanotaan psalmi 118 ja sieltä jakeet 11 ja 12 ja 13. He piirittivät minua joka taholta. Herran nimessä minä lyön heidät maahan, niin kuin mehiläiset. He minua piirittivät. He sammuvat kuin tuli orjan tappuroissa. Herran nimessä minä lyö heidät maahan. Sinä sysäsit minua kovasti, että kaatuisin, mutta Herra auttoi minua. Ja nämä pyrkivät kyllä saamaan todella ihmisiä lankeamaan ja kaatumaan nämä niin sanotut työläismehiläiset sitten, joita mehiläisyhteiskunnassa on kaikista eniten näitä sitten. Ja nämä on näitä, joita ilman se kuningatar ei toimisi eikä pystyisi toimimaan eikä pitämään sitä toimintaansa yllä. Ja ne on todella, me eiläisyhteiskunnassa, niin ne on naaraspuolisia, sterilejä, työmehiläisiä. Eli ne ei lisäänny sitten laisinkaan. Ja niillä on semmoiset siitepölyasut päällä sitten. Ja nämä elää todella sen lumouksessa, siinä väärän voidellun, se kulttijohtaja lumouksessa, ja ne seuraavat sitten sitä silmä kovana ja imevät sitä voitelua sieltä, ja kerta toisen jälkeen siellä nauravat tai kaatuvat tai pyörivät tai tärisevät tai kylmissä tai kuumissa aalloissa ja hakevat päivän toisen jälkeen sitä voitelua sieltä ja kertovat, että kyllä oli mahtava kokous, kyllä mahtava voitelu oli taas, kyllä oli mahtava puhe siltä ja siltä julistajalta. Mutta koskaan sinä et näiltä ihmisiltä kuule, kun he tulevat kokouksesta, että he tulisivat kyynelet silmissä ja sanoisivat, että kiitos Jeesus, koska he antavat sen kunnia sille kuningattarelle, väärälle voidellulle. No, kaikki tyyni sitten, niin ensimmäiset näistä on näitä, näillä työmehiläisillä tehtävät jakaantuu kolmeen ikäryhmään. Kun he syntyvät, he tekevät, he toimivat tämmöisenä niin sanottuna huolehtijoina siellä sisällä. Sitten kun he vähän kasvavat, niin alkavat suojella sitä pesää ulkona ja kolmantena he lähtevät sitten matkoille. Sitten tavoittelemaan lisää. Ja näistä pikkusen tarkemmin sitten. Niin ensimmäinen kaikista tärkein näitä pieniä, kun tulee siihen ympärille, ne huolehtii kuningattarista. Ne ovat niin sanottuja rahoittajia. Ja näistä mehiläisistä sanotaan tällä lailla. Elämänsä alkupäivinä nämä työmehiläiset poistavat kennoista kuolleet sikiöt ja ruokkivat toukkia siitepölyllä, hunajalla ja ruokamehulla. Eli ne ruokkii siellä ja ne keräävät sitä rahaa. Näiden ensimmäinen tehtävä, mitä näille opetetaan, näille pienille, jotka tulevat uusina näihin sitten yhteisöihin, näihin kultteihin sisälle, opetetaan rahaa antaminen, että he rupeavat antaa rahaa ja tekevät ehkä jotakin joutaman päivästä ja poistavat näitä kuolleita sikiöitä. Tämä on mielenkiintoinen asia kans, koska he vievät sitten ulos näitä ihmisiä sieltä yhteisöstä, ehkä toimiva portilla sitten siellä vartijana sitten tai tämän tyyppisessä tehtävässä. Voivat olla ihan tämmöinen alakuvaiheen työläismehiläinen tämmöisessä eksytyksen organisaatiossa, se saattaa olla ihan kirjaimellisesti siellä porttivahtina sitten tai järjestyksen valvojana. No kaikki tyyni, niin se etenee tästä sitten. Mutta nämä nuoruuden innolla, niin heidät oikeastaan pakotetaan ja monesti ihan vääryydellä saadaan tekemään sitten ne roskaset työt, joita ei kukaan muu tekisi. Että laitetaan niihin kaikista vähempiarvoisiin töihin ja suoranaisesti pakotetaan, manipuloidaan ja kontrolloidaan siihen niin, että se ei ole rakkaudesta heille,
heissä, mutta se on se alkuinnostus heille, mihin saadaan heidät mukaan ja siihen sisään. Ja se ensimmäinen asia oli todella tärkeä, että he oppivat ruokkimaan sitten, eli antavat sitten sitä kymmennyksiä. Tuovat niitä rahoja erittäin paljon ja näille on erittäin tärkeää, että annetaan sitä opetusta, että pitää antaa kymmennyksiä paljon. Sijoittaa sitten, kylvöopetuksia erityisesti. No sitten kun he kasvavat sitten, niin aletaan lähteä sitten, nämä ei ole näitä sinä et kohta oikeastaan näissä keskusteluyhteyksissä ja noilla keskustelupalstoilla ja muuta, niin nämä ei ole oikeastaan mukana. Nämä saattaa olla semmoisia joitakin ihmisiä, jotka on hirveän innostuneita ja kehuvat sitä jotakin kulttijohtajaa, mutta he eivät oikeastaan lähde keskustelemaan, eikä heidän kanssaan pysty sitten menemään syvällisemmin, koska he eivät vielä ymmärrä, missä ovat mukana. Ja näitä on jollakin tavalla pystyy vetämään pois sitten vielä. Jos saa kättä, niin näille, kun kertoo totuuden, niin he ehkä avautuu ne silmät ja ne huomaa, ne ei ole vielä niin syvällä siinä. Mutta seuraava sitten on tämmöiset väittelijät. Nämä on niin kuin sotilasmehiläisiä nämä. Ja näistä sanotaan, että alle 20 päiväiset työmehiläiset vartioivat pesää sen lentoaukolla. Ne käyttävät pistintä ja leukoja pesään puolustamiseen. Mehiläinen menettää pistimensä, jos pistää isoa nisäkästä ja kuolee. Eli nämä on niitä todella änkyriä taistelijoita, jotka viskovat sitten niin kuin miekan pistoja niitä omia sanojansa siellä. Ja sinä näet näitä, kun mä aukasit vaikka Suomi 24 palstan tai Facebookista, rupeat keskustelemaan ja kerrot, että tämä tässä ei ole kaikki raitista nyt, niin nämä on, jotka lentää ensimmäisenä suojelleen sitä pesää, sitä kuningatarta. Ja nämä suojelleen sitä väärää voideltua sitten lihansa kautta. Jopa siihen asti, niin kuin nuo mehiläiset, jotka pistää sitten, jos ne pistää isoa nisäkästä sitten, niin niillä jää se pistin siihen ja ne kuolee itse siinä. Eli nämä on valmiita uhrautuu sitten. Nämä on mennyt jo pitemmälle siinä eksytyksessä. Nämä pistää oman lihansa pantiksi siihen, että ne suojelee sitä kulttijohtajaa. Oli mielenkiintoinen tutkintu, tuossa kahtoi semmoinen rikostarinoita Suomessa, dokumenttia. Siinä oli tämmöisiä horrossaarnaajia Suomessa, joka tämmöisen oman kultin perusti, tämmöinen nainen sitten. Ja siellä oli kirjaimellisesti valmiita kuolemaan tämän naisen takia sitten, kun hän antoi vääriä profeetioita tämä ja ohjasi ihmisiä ja pyöritti semmoista lahkua sitten Suomessa. Niin siellä oli jopa kuoleman tapauksia. Tämä nainen sai näitä ihmisiä sitten tappamaan toisia tai sitten jopa kuolemaan hänen puolestaan. Niin siinä oli hyvä esimerkki tämmöisestä, kun se menee tarpeeksi pitkälle tämä kulttijohtajan suojeleminen. Eli se on aivan niin kuin mehiläisillä, että on valmiita kuolemaan siihen, jos se pesää uhattuna tai se kuningatar erityisesti siellä. Ja todella niin oman asemansa ja maineensa riskillä, niin ne puolustaa sitä väärää voideltua sitten hamaan loppuun asti, olipa se sitten mikä tahansa. Mutta siitä päästään sitten seuraavaksi näistä väittelijöistä. Ja nämä oli niitä, joita kulkee nämä, jotka jonkun aikaa ollut mukana, mutta ei ole vielä sisäistänyt. Mutta nämä ei ole niitä kaikista pahimpia, vaan ne pahimmat on tämmöisiä tiedonkeräjiä tai tämmöisiä tiedustelijoita. Tiedustelijamehiläisiä ja mehiläissotilaita ja näistä sanotaan tällä lailla, että yli 20 päiväiset työmehiläiset keräävät pesän ulkopuolelta mettä, siitepölyä, vettä ja kittivahaa raaka-aineita. Ja nämä on kaikista vaarallisimpia. Nämä on semmoisia, että ne on keskustelupalstalla ja näyttää, että ne on ihan samaakin mieltä. Mutta sitten ne pikkusen manipuloi ja kontrolloi ja heittelee semmoisia pieniä asioita ja he ovat semmoisia erittäin hyviä teeskentelyssä. Mä uskon, että monet näistä eivät itse edes ymmärrä, miten syvällä he ovat mukana tässä. Mutta nämä on semmoisia, jotka toimii ulompana ja nämä menee sitten ja kulkee jopa toisissa seurakunnissa sitten kertomassa. Ja sillä on pikkusen keskustelua ohjailee sieltä, ootko käynyt tuolla uskosanan seurakunnassa, oli aika hyvää ja tällä ootko kuullut sitä. Ja sillä ja nämä on hyvin tarkkailijoita. Nämä osaa sillä olla semmoisissa ryhmissäkin, niin saattaa pitkä aikaa olla siinä ryhmässä, ne on ihan hiljaa. Ja sitten sillä yhdellä hetkellä ne heittävät sitten se oikea siihen kohtaan. Mutta nämä on erittäin taitavia, erittäin pirullisia suoraan sanoen nämä työntekijät, tiedustelijat. Ja nämä on semmoisia rekrytoijia myös. Ja nämä ei ole enää semmoisia, että nämä uhrautus, vaan nämä on ollut melko pitkä aika. Näitä voisi eräänlaisia kenraaleiksi kutsua sitten. Tekisi mieli muutama henkilö nostaa keskustelupalstalta esille, mutta en tee sitä nyt, mutta te varmasti sitten
jotka ovat näistä eksytyksistä vähän varoittanut ihmisiä, niin huomaatte, että siellä on niitä tiettyjä kuuntelijoita, jotka pesiytyy sillä sun kavereiksi ja ne on mukavia ja kuuntelee. Ja sitten kun tulee se tietty sana, niin sitten alkavat siihen puolustaa ja heittelevät semmoisia pieniä juttuja. Ja välillä mua oikein huvittaa, kun tämmöiset kenraalit on siellä, että ne on aina silloin äänessä justiinsa, kun on semmoinen, että he puolustavat sitä eksytystä, mutta muuten he eivät sano aamenta mihinkään muuhun keskusteluun tai muuhun aiheeseen. Koska nämä on erityisesti, niin voisi sanoa, että spektaattoreja. Nämä on niin kuin pöllöt yöisissä puissa ja nämä seuraa ja ne kahtoo, että mistä he saavat mettä. Ja monesti se toimii sillä lailla, että he kuuntelevat, he ovat korvana sitten sille organisaatiolle ja he reportoivat sitten sinne ihan kuningattarille asti näitä asioita. Ja monesti nämä työläiset, nämä kenraalit, nämä tiedustelijat, nämä kokeneet, kasvaneet työläiset, jotka ei ole enää sitten siellä maitoasteella niin sanotusti siellä, että on kasvaneet isommaksi, niin näillä on erittäin hyvä suhde kuningattaren, koska nämä on kuningattarille kaikista tärkeimpiä. Nämä on tärkeämpiä kuin ne niin sanotut väärät profeetat, kuhunurit, jotka melkein menee uudelle alueelle ja valtaa uusia alueita ja jakaa sitten sitä sanomaa ja kiertää sitten ympäri seurakuntia, niin nämä on niitä, että ne on erittäin mielellään kuningattaren kanssa. Ja nämä on semmosia ihan niin kuin IC-pelillä siellä, joka oli Ahabin vaimo sitten, tämmöinen paha väärä profeetta kuningatar sitten, löydetään toista kuningasten kirjasta ensimmäisen kuningasten kirjan lopussa, niin tällä kuningattarilla oli hoviherroja. Niitä kutsuttiin myös eunukeiksi. Ja nämä oli semmosia, että hän ympäröi itsensä näillä. Nämä suojelija kertoi ja raportoi ja tiedusteli. Niin tämmöisessä eksytysorganisaatiossa on tämmöisiä henkilöitä, ja nämä on erittäin hyvää pataa sitten. Jos sanottaisiin vaikka uskosanan seurakunta, niin nämä on semmoisia henkilöitä, jotka raportoi siellä sitten sille apostolille sitten niitä toimintaa ja asioita. Ja se tapahtuu hyvin luonnollisella tavalla. Ei he monestikaan ajattele, että he ovat tämmöisessä tehtävässä, mutta he tekevät ja noudattavat tätä tehtävää sitten hyvinkin lojaalisti sitten ja semmoisessa hiljaisuudessa. Ja semmoinen näin yleisesti tämmöistä mehiläispesästä, niin se on hyvä pistää merkille, kun sä alat näkeä jossakin ongelmia, että missä pienet ketut vilahtelee, niin siellä on emäkettu piilossa tausta. Että kun se rupeaa pikkusen vaivaa joku asia ja sä huomaat tiettyt henkilöt ja muut rupeaa tuomaan tiettyjä asioita, että ne pitäisi heti ne pienet ketut ottaa kiinni, että ne ei sitä suurta tuhoa saada aikaiseksi siinä organisaatiossa. Ja näistä pahoista työntekijöistä filippiläiskirjeessä sanoo tällä lailla kolmannessa luvussa ensimmäisessä jakeissa. Kaksi ensimmäistä jaetta siellä sanoo tällä. Sitten vielä, veljeni, iloitkaa Herrassa. Samoista asioista teille kirjoittaminen ei minua kyllästytä ja se on teille turvaksi. Kavahtakaa noita koiria, kavahtakaa noita pahoja työntekijöitä, kavahtakaa noita pilalle leikattuja. Ja nämä viimeisen vaiheen nuo tiedustelijat, työläismehiläiset, niin nämä ovat juuri tämmöisiä, että näitä kannattaa kyllä kavahtaa sitten, että sinä et saa kyllä näitä käännytettyä sitten. Todennäköisesti, jos se kuningatarki kaatuu sieltä, se väärä voideltu kaatuu, ikään kuin Nokia-missiossa, niin nämä jäävät kyllä sitten sinne mukaan, että nämä eivät tule enää sitten parannukseen kovin herkästi. Mutta sitten Jesajan kirja kertoo tästä, että tämmöinen mehiläisparvi, että miten se syntyy sitten ja miten se lähtee ja mistä se lähtee ja mikä siellä on takana sitten se henki. Näin sanotusti tämmöisessä eksytyksen, ja siellä puhutaan jälleen mehiläisistä. Ja Jesaja 7:17 ja 18 kertoo tällä lailla. Herra antaa tulla sinulle, sinun kansallesi ja isäsi suulle ne päivät, joita ei ollut siitä asti, kun Efraim luopui Juudasta. Antaa tulla Assurin kuninkaan. Ja sinä ja tuo Assurin kuningas on tuossa viittaus antikristukseen, eli tässä voidaan puhua myös antikristuksen tulemisesta. Mutta joka tapauksessa jatketaan tällä. Ja sinä päivänä Herra viheltää kärpäset egyptivirtaisuulta ja mehiläiset Assurin maasta. Ja ne tulevat ja laskeutuvat kaikkiin vuoren notkoihin ja kallion koloihin, kaikkiin orjatappurapensaille, kaikille juottopaikoille. Eli kaikilla vaan, missä on henkiä, missä on vaan paikkoja toimintaa, niin nämä mehiläiset ja kärpäset lähtevät sinne. Kärpäset kuvaa syntiä, ne tulevat sieltä Egyptistä. Egypti kuvaa maailmaa aina. Niin kun lähdetään sieltä Egyptin orjuudesta kohti luvattua maata, niin uskova vapautuu maailmasta Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä ja lähtee kulkemaan kohti luvattua maata. Niin ne kärpäset, jotka tulee sieltä Egyptistä, niin tämä kuvaa syntiä sitten.
ja riivaajia. Ja kärpäsistähän sanotaan kärpästen herraksi. Uudessa testamentissa kutsutaan Luciferia. Se on, käytetään nimeä Beelzebul, ja tämä Beelzebul tarkoittaa kärpästen herraa, eli riivaajien päämiestä. Eli ne kärpäset on riivaajia sitten, ja Raamattu sanookin siitä, että se turmelee voitelu sitten, jos sulla on pikkusenkaan kärpäsiä, pikkusenkaan riivaajia siinä, niin se voitelu muuttuu pahaksi. Tästä Saarnaajan kirja 10:1 puhuu sitten. Mutta nämä kärpäset ei ole tämä mielenkiintoinen kohde, vaan tämä Assurin kuningas, eli Antikristus, joka tulee sitten. Toinen nimi on Babylonian kuningas vanhassa testamentissa, mutta tämä yleisesti katsotaan tässä, niin tämä on viittaus Antikristuksen tulemiseen Assurin kuninkaassa. Ja Assur tarkoittaa semmoista sekoitusta. Ja tämmöinen, ja tämä Assurin aluehan tarkoittaa Babylonian aluetta tai Syyria ynnä Irakin aluetta. Ja ensimmäinen maailmanvaltias, joka on myös esikuva Antikristukselle, oli Nimrod. Ja hän vallitsi myös tuolta alueelta ja rakenti sinne sitten Niiniveen ja muita kaupunkeja. Ja myös Baabelin rakenti siinä. Ja tuo Niiniveen muuten on sillä mielenkiintoinen kaupunki. Tämä nykyinen Mosuli Irakissa on tämä kaupunki. Ja juuri ISIS taistelee nyt tuolla entisen Niiniveen paikalla. Ja kurdit ja ISIS taistelee siellä. Mutta tämä, mikä tulee Assurista sitten ja mikä sai Baabelissa alun, mistä Baabeli oli tunnettu, niin tunnettu noituudesta. Se oli Baabelin tornissa, oli tähtejä, palavottia, kaikenlaisia menoja oli siellä. Niin se oli noituus, siellä on nämä mehiläiset, jotka tulee, ne kuvaa noituutta. Ne tuo sitä väärää hunajaa, väärää tietoa sitten. Mehän saadaan se hunaja kalliosta, Kristuksesta, se Kristuksessa ne viisauden ja tiedon aarteet. Mutta nämä tuovat semmoista väärää epäjumalille uhrattua lihaa, niin kuin Iisabel tuo, eli väärää vahvaa ruokaa. Niin se tulee täältä Assurista, tämä noituus. Ja loppuhuipentuma voidaan nähdä sitten ilmestyskirjassa, mitenkä kun rakentuu se viimeinen antikristillinen valtakunta, mihinkä mennään koko ajan todella nopeammalla ja paljon pitemmällä ehkä, kuin monet ajatteleekaan. Mutta täällä on kuvattu tämä lopullinen sitten Baabelin Babylonian exodus. Ja siellä sanotaan tällainen ilmestyskirja 17.4 ja sieltä eteenpäin, niin sanotaan, että ja nainen oli puettu purppureen ja helakan punaan, koristettu kullalla ja jalokivillä helmillä ja pidi kädessään kultaista maljaa, joka oli täynnä kauhistuksia ja hänen haureutensa riettauksia. Ja hänen otsaansa oli kirjoitettu nimi, salaisuus, suuri Babylon, maan portto ja kauhistuksien äiti. Ja minä näin sen naisen olevan juovuksissa, pyhien verestä ja Jeesuksen todistajan veressä, ja nähdessään hänet, minä suuresti ihmettelin. Ja se on todella niin, tämä kun nousee tämä antikristillinen lopuajan valtakunta, niin se noituus ja velhoudet on siellä, joka pyörittää sitä systeemiä ja koko sitä järjestelmää siellä. Ja sitten myös täällä ilmestyskirjassa puhutaan sitten täällä luvussa 18 vielä tarkemmin sitten tästä koko eksytyksestä ja tästä millä tavalla ne tulee sieltä. Ja täällä ihan puhutaan tästä järjestelmästä sitten ja ynnä ihan fyysinen kaupunkikin, mutta nämä vertaus kuvallisia toistia kanssa, niin puhutaan Babylonia tuhossa ilmestyskirja 18. Ja siellä jae 23 sanoo sitten tällä lailla sieltä jakeen loppuosasta, sillä sinun kauppiasi olivat maan mahtavia ja sinun velhoutesi villitsi kaikki kansat. Ja hänestä on löydetty profeettain ja pyhien veri ja kaikkien veri, jotka maan päällä ovat tapettu. Niin hengellisesti kuin fyysisestikin, niin ne virtaukset menevät tuonne. Mä haluan nyt vielä tähän lopuksi lukea tämmöisen profeettia Jukka Rokalta, joka on 36 vuoden takaa, eli vuodelta 1980, ja hän näki nämä molemmat organisaatiot niin sanotusti, se Kristuksen ruumis, jossa on Kristus päänä, ja sitten se mätänevä ruumis. Ja tässä on hyvin vahvasti kuvattu tämä tässä ilmestyksessä. Ja Jukka Rokka kertoo tällä lailla. Näin edessäni patsaan, se oli kuin Danielin näkemä kuva patsas.
mutta tämä näkemäni kuvasi Kristusta ja seurakuntaa. Tämän patsaan pää säteili rakkautta. Ruumiskin näytti vahvalta ja voimakkaalta. Sen rintakehässä luki sana Israel. Pää katseli sitä ja huokasi syvään. Sydämen kohtale ilmestyi sana alkuseurakunta. Se valtasi koko ruumiin, jopa sana Israel katosi. Ruumis näytti vahvalta ja elinomaiselta. Mutta sitten vatsan kohdalle ilmestyi kirjoitus roomalaiskatollinen kirkko. Yksi ja ainoa. Mutta nyt koko vatsa joutui kuin synnytyskipuin ja se muuttui visvaa valuvaksi paiseeksi. Ja totisesti siitä syntyi ulkopuolisen voiman vaikutuksesta eläviä lapsia, mutta sitten tapahtui kauheaa. Nämä syntyneet lapset joutuivat kidutettavaksi ja niitä tapettiin. Mutta jatkuvista vainoista ja huolimatta synnytyskivot jatkuvat. Syntyi sanoja luterilaiset, anglikaanit, presbyterit, episkopaalit, metodistit, baptistit, helluntalaiset ja niin edespäin. Ja pää itki. Kuulen jatkuvana huutona eri ryhmien taholta, lähtekää siitä ulos te minun kansani. Mutta tuo huuto oli kuin kuolleiden luiden kolinaa. Huuto ei ollut pyhän hengen vaikuttamaa, vaan kiihkeä opinkiistöjen ilmaisu. Yhtäkkiä kävi kuin humaus ja se sai liikettä luihin. Käsivarret alkoivat liikkua huitoin sinne tänne. Samoin jalatkin alkoivat käydä, mutta nekin vetivät eri suunti. Koko ruumis näytti repeilevän kuin kappaleiksi, sillä nyt ruumiiseen ilmestyi sinne tänne kiskovia jalkoja käsivarsia sadoittain, ja ne kaikki olivat toinen toisessa tiellä, eikä matka edistynyt. Päästä valuivat kyyneleet, kun koko ruumis oli rikki revitty runneltua lihaa. Pää itki, sillä olivathan kristityt itse ristiinnaulineet herransa ruumiin, repineet pyhien seurakunnan. Se oli täynnä oppia, riittää, kateutta ja vihaa. Nyt ilmestyivät sanat pyhä henki ja karisma. Liittykää toisiinne rakkauden siteen, sillä olettehan samaa ruumista. Kaikui pään vaativana huutena. Ihmeekseni näin, että yhä uudet ja uudet jalkaparit alkoivat astua tasatahtia. Ja samalla nämä tasatahtiset, kuin näkymättömän voiman vaikutuksesta, alkoivat irrottautua tästä lahoamaisillaan olevasta ruumiista, jonka yhtäkkiä huomasinkin olevan ilman päätä. Se oli päätön ruumis. Samalla näin näiden tasatähtiin päässeiden muodostaneen todellisen ruumiin, joka oli nyt kiinteästi liitettynä päähän. Päästä lähtenyt rakkauden virta pesi pois kaiken lian ja saastan. Kaikki haavat ja voimat, jotka nyt kuin kirouksena laskeutuvat tuon vanhan kirkkokuntaruumiin ylle, saaden senkin käymistilaan. Todellinen Kristuksen ruumi seisoi ylvänä päähän liitettynä kuin jotakin odottaen. Ja nyt sen ylle sidottiin leveä kultainen vyö, jossa luki rakkaus, täydellisyyden side. Tämä täydellisyyden side rakkaus liitti yhteen kaikki patsasruumiin eri osat, lihaksiston, luuston, elimistön, uudesti syntyneiden ruumiin. Ja niinpä tähän elävään patsaaseen ilmestyivät sanat Kristuksen ruumis, Jumalan seurakunta, ja sen rinnalle seisoneeseen eri uskontojen kuolleista luusta koostuneeseen kyhäelmään, joka ulkonäösti näytti mahtavalta, mutta sisällä oli täynnä kuolleita luita ja kaikkea saastaa, kirjoitettiin sanat Suuri Babylon. Ja sitä katseli kauhistuneena synnytyskivuissaan kiemurteleva vaimo Israel. Yhtäkkiä kävi kuin väkevä tuulispää, joka tempasi ylös tämän hengestä syntyneen herransa tuloa odottavan Kristusruumiin, joka oli lopullisesti liittyvä päähän. Alhaalla maan kansat vaikeroivat ja siellä kuului myös viimeinen uloskäsky koskien Israelia ja kaikkia vielä jäljelle olevia pyhiä. Tyhmät neitsyet, lähtekää siitä ulos minun kansani, ette te tulisi osalliseksi hänen syntejä ja saisi tekin kärsiä hänen vitsauksistaan. Mutta Kristuksen ruumis, seurakunta morsian, kohosi ylös. He nousivat kuin kirkkaat tähdet kaikista kansoista, heimoista, kielistä ja sukukunnista, kaikista uskovien piireistä yli seurakuntarajojen.
Aamen. Todella väkevä, puhutteleva, näkyy Jukka Rokalla siitä. Ja mulla tuli tämmönen ihan tuossa mieleen Kolosalaiskirjeen toinen luku. Ja siellä kerrotaan tästä ruumiista ja myös eksytyksestä liittyen tähän ruumiiseen. Aivan niin kuin Jukka Rokkakin tuossa kertoi, niin täällä sanotaan 18 ja 19 jae. Älköön teiltä riistäkö voittopalkintoanne kukaan, joka on mieltynyt nöyryyteen ja enkelien palvelemiseen ja pöyhkeeneen äystään ja on lihallisen mielessä turhaan paisuttama. Eikä pitäydy häneen, joka on pää ja josta koko ruumis niveltä ja jänteiden avulla koossa pysyen kasvaa Jumalan antamaa kasvua. Aamen. Rukoillaan, ystävät. Kiitoksia, rakas taivaallinen Isä, tästä päivästä. Ja kiitos, Herra Jeesus, että sä oot ehkä tässäkin hetkessä puhunut ystäville, sisarille ja velille sydämeen asioita. Ja jos sinä et ole vielä koet, että sinä et ole Jeesuksessa Kristuksessa kiinni, sinä oot ikään kuin päätön ruumis, että sinä et tiedä, mikä on taivaallisen Isän tahto sinun elämässäsi, tai sinä mietit, mikä on sun kutsumus tai paikkasi. Niin minä rukoilen erityisesti, ystävä, sinun puolesta tässä hetkessä. Että kiitos, Herra, sinä näet tämän ihmisen, joka ikään kuin on irrallaan oleva jäsen vielä ja etsii sitä paikkaa ruumiissa ja ei ole vielä varma siitä, että onko Jeesus Kristuskaan hänen päänsä. Niin Herra, me tulemme nöyrin mieli sinun kasvoisi eteen, Herra, syntiä tehneen niin sanoin, teoin kuin ajatuksinkin ja tekemättä jättämisiä. Anna anteeksi, Isä, meidän pahat tekomme Jeesuksen Kristuksen sinun poikasi nimessä ja puhdista meidät kaikista vääryistä. Liidä, Herra, yhteen. Sillä jos me valkeudessa vaellamme, niin meillä on yhteys keskenään. Herra, kiitos, että uudista meidän mielemme. Auta meitä kävelemään valkeudessa, Herra. Oretetese, saaruto, parantate, siikaran kanssa. Halleluja. Kiitos, Herra, että me saamme siunata Israelin valtiota. Kiitos, Herra, että siunaa juutalaisten paluumuuttoa, Herra, että he saisivat mennä kotimaahansa rauhallisesti, Herra, ja siunaa Israelin valtiota, auta, että he tekevät vanhurskaita päätöksiä, Herra, ja siunaa noita ympäröiviä valtioita, arabejakin siellä, Herra, että myös heistä monet tulisivat tuntemaan Jeesuksen Kristuksen, niin kuin juutalaista, että heistä tulisi monet tuntemaan Messiaansa Jeesuksen Kristuksen. Herra, kiitos, että siunaat meidänkin kansakuntamme päättäjiä, Herra, että me teemme oikeita päätöksiä, siunaa koko Kristuksen ruumista, Herra. Siunaa kaikkia seurakuntia, Herra. Siunaa baptisteja, luterilaisia, helluntaalaisia, vapaakirkollisia, adventisteja, kaikkia, jotka huutavat Herraa puhdasta sydämestä, jotka ovat Kristuksessa. Siunaa, Herra, anna enentyä, anna kasvaa, anna väkevää opetusta, Herra, tänä päivänä seurakunnista. Anna tulla löytää, Herra, se, mistä löytyy vahvaa ruokaa, Herra. Siunaa meitä jokaista ja avaa sanasi, puhu, Herra, sanasi kautta, Herra. Minunkin sydämeen, niin kuin sinunkin sydämeen, ystävä, siellä, Herra. Herra, kiitos, että saa ne sanat tulla sinne. Hunajaa makeampana, halleluja, taivaasta, Kristuskalliosta. Ja Herra, kiitos, että ne ampiaiset ja mehiläiset, jotka on viime aikoina siinä ikään kuin surrannut, ja mä koen, että siellä joku veli, ehkä sisarkin siinä, mutta erityisesti veli tulee mieleen, että sua on niin kuin niskaan pistetty ampiainen tai mehiläinen, ja tuntuu, että niitä on semmoisia iskuja tullut siellä, että kokenut niin vaikeaksi se taistelu siinä. Niin Herra kokee kehottaa sinua, että jätä tilaa Herralle. Anna asiasi Jumalan haltuun. Anna Herra vie sen loppuun. Tee sinä vaan osasi, mutta älä odota siinä, että sinä saat sen hedelmän tehtyä. Vaan Herra tekee ja vie uskon täyttäjänä loppuun sen niin kuin uskon alakajanakin. Sinulla on vaan se välivaihe siinä, ystävä. Sinä olet vaan Herran palvelija siinä. Ei sinun tarvitse ottaa niin sydämellesi sitä asiaa, mikä sinä näet siinä. Et sinä voi tehdä muutosta, vaan Jeesus voi tuoda. Rukoile, ystävä, enempiä vietä siellä rukouskammiossa aikaa Jeesuksen edessä ja tee se, mihin Herra laittaa sinun vähässä tekemään. Ole siinä uskollinen, mutta kanna rukouksi sitä asiaa eteenpäin. Kiitos, Jeesus. Avaa meidän kaikkien rukouskammio, Herra, ja avaa meidän sydämemme rukoilee elävää Jumalaa. Puhu, Herra, meille, Herra. Anna, Herra, näkyjä, ilmestyksiä, unia, profeettia. Anna parhaita armalahjoja, Herra, niin että me niitä raittisti käyttäisimme Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Avaa sanasi, Herra. Avaa, Herra, sanasi niin, että tämä olisi elävä sana meille kaikille, niin että se puhuu tänä päivänä myös. Ja ystävä, sinulle minä koen kehottaa, että lue psalmien kirjaa sieltä. Kysy vaikka rukouksessa Herralta numero 1-150. Siellä on 150 psalmia. Kysy Herralta numero, lue se ääneen se psalmi. Raamattu sanoo, täyttykää hengellä puhuen keskenään ne psalmeja. Kiitos Jumalalle. Herra, jää siunaa jokainen katsoja
jokainen, joka tämän nyt katsoo, myöhemmin katsoo tai ehkä paljonkin myöhemmin katsoo, Herra siunaa ja anna se voima Herra siihen ja auta Herra, että löytyy sille ehjälle pojalle terveeseen uskovien yhteyteen, mikä tulee todella rakkauden siteellä yhteen. Kunnia Jumalalle Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Ole siunattu ystävä ja taas ensi kertaa. Moi moi.